Heipä hei, musut ja mulkut. Ensimmäisen kerran päätön minuutin vlogi tälleen käsikirjoittamatta. Ostin tommosen. Zoom H1 ja siihen varustepaketti. Katsotaan mitä ne on syönyt. Boksista löytyy batteri, niitä vehje, ohjekirja ja microSD-kortti 2 gigaa. Varustelaatikosta löytyy jokunen kahva, varmaankin kotelo, micro USB-johto, 3-jalka, laturi ja sitten tämmönen tussu, mikä tulee siihen mikrofonin päälle, tuulisuojus. Tämä on siis langaton sanelin, joka toimii myös USB-mikrofonina. Ja tähän loppuun sitten äänivertailut vanhalla mikrofonilla ja tällä uudella. Testi vanhalla mikrofonilla. Ei muokattu ääni. Ja muokattu ääni. Ja tässä vielä testi tällä uudella H1.